Kello on 7:15. Me herättiin joskus 7 maissa Livian kaa. Ja Leon heräsi äsken. Livia tekee varmaan hampaita, niin se herää niinku koko ajan. Sitten mä vaan käännän sen kylkeen ja laitan tuttia koko yön. Ei se mitään. Nyt laitetaan kahvia. Tää on ainoa oikee. Ainoa oikee. Paljon mä laitoin. Voi selittää. Tää on tämmönen extempore-vlogi. Meillä ei ole sitä suunnitelmia muuta kuin ystävän kanssa Leo siinä iltapäivästä. Ja sekin on ihan 100 varma. Mitä voi keksitää? Kyllä me jotain keksitään. Puuro, mulle puuro. Leon syö kananmunaa, leipää ja kurkkuu. Teolla on kananmunaa ja puuroa ja kahvi. Mä oon syönyt tätä samaa, missä on rajuustoa ja omenaa. Nyt mulla on muutama mustikka, mut siis tää on mun mielestä vaan best. Mauks vähän tummasuklata? Mitkä on muuten sun lempi noi kompotos, puuros, hedelmät tai marjat? Mansikkaa, mustikkaa ja tuoreita. Mansikkaa, mustikkaa, ehkä banaania, mutta myös itse asiassa päärynähän on tosi hyvää. Livia söi koko puuron, niin sit mä ajattelin, että se voi istua vielä tossa seurana, niin mä laitoin vähän mustikoita ja jotain sosetta. Tähän maisteltuttiin, niin sit se voi ite nakerrella tätä. Tää on ostettu varmaan... Tuija kekka. Ei se tulista. Varmaan lasten tarvikkeesta. Siis mä en tietää, mutta Saran paidoissa ennen ei ollut tommosia, kun nää laittaa toistepäin. Niin nykyään ne näkyy. Ennen ei ollut, mutta nykyään tää on uusi. Niin. Laitetaan Sleek Pony. Otan aina tätä maskia. Tähän. Vitsi, mua häiritsee, mun on pakko kääntää toi paita ympäri. Ui, mä oon laittamassa sitä naamaa, oh my god. Sitten mä olin pesemässä meikkejä nähtävästi. Siinä meni sekunti. Sitten voitte vähän lakkaa. Me lähdetään nyt extempore Teon matkaa lippulaivaan, missä on treenit. Ja mennään sinne leikkipaikkaan. Siellä on se hiekkalaatikko leikkipaikka. Ja sitten siellä on semmonen toisenlainen, semmonen vähän niinku ilmanen. Sinä olet niin! Okei, nyt pitää mennä. Livialle tuttipullosta takana ostaa semmosia pieniä maita. Vaipsit. Vaihtovaatteet mulla oli tuolla laukussa valmiina. Molemmille vaippoja. Haisee muuten kylmä. 13 astetta. What? Laitoin tämmösen vihreän setin New Yorkista alennusmyynniltä. Tää on aika kiva, tämmönen perus chilli. Ja tää laukkukin on. Tääkin on New Yorkista. Hyvä nittu. Ei viihtynyt kauaa tossa kirjastossa, mutta tässä on tämmöisiä erilaisia autoja, niin tässä se viihtyy tosi hyvin. Leikkipaikassa, tuossa peruslastenhoitohuoneen yhteydessä olevassa, niin siellä oli 2 vanhaa tuttua, niin siinä meni höpötellessä. Mä en kuvannut mitään, mutta nyt mä tulin kauppaan hakemaan Livialle jotain maitoa. Ja extempore mun äiti oli lähistöllä, niin
se jäi Leonin kanssa tonne. Hei, onks vähän hieno? Onks vähän hieno autopaita? No on. Kato Leon. Kollari. Ei vitsi, tässä ei oo kokoi. Tässäköhän sikasapa. Kollarialennuksessa. Minkä sä sait? Autossa. Autolippikseen. Niin. Papa. Äiti. Mitä? Painimatsi se oli vaan niin. Leo nukahti yllätys tuohon autoon. Nyt mä ajattelin se sänkyy, mut yllätys, niin se tuolla juttelee itsekseen. Mä toivon, että se nukkuu, koska noin lyhyet päikkärit ei kyllä niin kuin riitä sille enää. Mä yksi päivä preppasin pakkaseen ruokia, tämmösiä wrappejä. Se on kanaa, paprikaa ja sitten kekkakertaa. Tämmösiä perus. Niin mä otan nyt airfryeriin. Mun olisi pitänyt eilen illalla ottaa jääkaappiin valmiiksi, mutta en ottanut, niin on nyt näistä jäisiä. Mut airfryerissä nää menee nopeasti. Editoin vlogia. Mitäköhän mulla on tohon käynyt? Symmetrinen ympyrä tossa. Käykää tilaa mun kanava. Siellä on nyt vähän syöntivideo tullut. Ja tulee vielä 3. ja 4. Niin editoin tässä videota, minkä julkaisen nyt, sit kun tää on valmis. Ja sain itekin nukuttua päikkärit. Se kävi vaihtaa autoon renkaat. Meillä oli tarkoituksena, että me lähdettäisiin Leosiin vielä ystävien kanssa, mutta se menee niin myöhäiseksi, kun tosta ei syömisestä tulla aluksi mitään, niin ei menekään. Me varmaan käydään vaan tossa ulkona sit käppäilee ja viemässä pari Vinted-pakettia. Mä syötän nyt Livian. Leon syö tuolla sohvalla jäätelöä. Yhtäkkiä rumpali. Noniin. Tää on nyt näitä Vinted-paketteja. Leon, missä sun huppari on? Me yritetään keksiä jotain, kun sä menossa siskollua, niin jotain niinku muuta, ettei se sitä kiusaa siellä. 6, 4, 1, 2, 1. Ai niin, mulla tuli palautetta, kun mä jossain videossa purin purkkaa niin, että oli ärsyttävää, niin otetaan se pois sitten. Mä nyt laitoin tämmöiseen pakastipusseihin, mutta ei ollut parempaa pakkausmateriaalia, niin... Niin, iskä on tulossa sit kotiin, se meni treeneihin. Joo, niin mikä on isin nimi? Mikä... Joo, Teo. Mikä on äitin nimi? No iskä ei tuu nyt lentokoneella, kun se tuli silloin pari viikkoista lentokoneella sieltä ulkomailta. No setäkin oli lentokoneella, tai lentokoneella se on menossa nyt ulkomaille setä. Kummisetä, joo. Niin täti tulee, se oli pari päivää sitten. Me lähdetään nyt kauppaan viemään näitä ja varmaan puistoon ole hetki. Kello on niinku 6. Meillä on omenapuu tässä meidän pihassa. Mä en tiedä, onko tää niinku, näitä niinku syyä. Onks hyvä? Kaksi tuttinauhaa vahingossa Vintedistä. Mähän olin siis unohtanut, että mä olin tilannut yhden, niin sitten mä olin joku viikko sen jälkeen niin tilannut toisen vahingossa. Tämmönen pinkki. Tämmönen musta. Livialle iltapuuro. Haluatko Leonkin iltapuuro? Haluatko sä puuroa? Okei. Kokeillaan. Ei todellakaan ole syönyt sitä, vaikka halusi. Ja ota vettä siitä. Enkin silloin, kun Leon oli niinku puolivuotias niinku Livian ikäinen, mä luulin jotenkin, että se on niinku kova poika.
syömään, mutta Livia, siis se vetää aina aamuin illoin tämmöisen kokonaisen ison puuron. Ja tää syö ihan sikan. Siis todella hyvä, koska se nukkuu sit täydet yöt, mutta mä en jaksais varmaan syödä tämmöstä 2 desin. Hyvä. Loppu. Hyvä kulta, loppu. Livia söi koko puuron. Iso. Iso tyttö. Käydään suihkussa kaikki yhdessä. Ja iskä tulee kohta kotiin. Laittaa Leonin nukkumaan. Suositella yhtä tuotetta. Mä tykkään ihan sikan ottaa tämmöisillä balmeilla meikit pois. Niin tää on ihan sika hyvä. Tää oikeasti niinku sulattaa niinku meikin pois iholta. Tosi riittäisi. Mä en tiedä, miksi mä otin noin paljon esimerkiksi nyt. Ja mun ensimmäisestä videosta tuttu paras. Ja päällä vielä tätä kevyttä Veledan rasvaa. Sieltä tuli just kotiin ja laittoi Leonin nukkumaan. Yllätys, ei mene vieläkään mun kanssa, jos olette kattonut edellisen videon. Siis mulla on 3 YouTube-videoa, mä en kestä. Ihan siinä jäs. Sitten Livia nukkumaan, sitten aletaan katsomaan leffaa. Ja Teolla on vähän kasviksia. Jatketaan nyt meidän leffaa, mikä me aloitettiin eilen. Me aloitettiin eilen se Creed 1. Ja sitten meillä on sitä ihan vähän jäljellä. Ja sitten aloitetaan katsoa sitä toista Creed-leffaa. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava ja tykätä ja kommentoida. Moikka! Sano kaikilla kielillä hyvää yötä, mitkä sä tiedät. Hyvää yötä, good night. Sinne Guten Nacht. guten night. Belgialaisella. Saksa. Totta, enpä tiedä mikä se on ruotsiksi. Mikä on Good you on hyvä good night. Niin onkin. Peace and love.